Portaat. Herään keskellä yötä. Sänky tärisee ja seinät tuntuvat vääntyilevän kuin muovailuvaha. Tunne on epätodellinen. Kuulostelen itseäni. Onko minulla rytmihäiriö? Jonkinlainen kohtaus? Tärinä kolistelee huonekaluja. Ovet natisevat. Ulkoa mereltä kuuluu kuin sota vyöryisi maata kohden. Panssarivaunut kanunat paukkuen, tuhansien sotilaiden marssi maata polkien. Ryntään pienen poikani huoneeseen. Hän on sikeässä unessa. Hiuskiehkura, hikisenä liimaantunut otsalle. Posket levolliset, punaiset. Tuhinaa. Nyt kuuluu rappusista huutoa. Portaat, portaisin, juoskaa alas, ei saa käyttää hissiä. 9-kerroksisen massiivisen betonitalon käytävä täyttyy pelosta kiljuvista huudoista, itkuista. Jalattömisten ihmiset juoksevat portaita alas, hakkaavat mennessään ovia herättääkseen talon asukkaita. Maanjäristys ulos, portaisiin! Mielessäni pyörii miljoona asiaa. Katsovan nukkuvaa poikaani ja punnitsen pelko sydämessä, lähdenkö juoksemaan hänen kanssaan ulos. Jostain muistan, että turvallisin paikka olisi ovenkarmien alla. Niistä katto sortuisi viimeiseksi. Jäämettyneenä oviaukkoon rukoilen, että talo ei sortuisi. Pienen poikani tähden, ei niinkään minun. Töissä. Hissi ei toimi. On siis käveltävä 5-kerroksisen talon osastolle ylimpään kerrokseen. Siellä asuvat kaikkein huonokuntoisimmat vanhukset saattohoidossa. Turvallisuussyistä jokainen porrasväli ja kerros on turvattu rautaportilla, jotka on lukittu. Avaan ensimmäisen portin. Nousen ensimmäiselle rappuselle, suljen portin. Nousen ensimmäiseen kerrokseen, avaan ja suljen mustan rautaportin. Saara, 5. kerroksessa, ei enää vastaa hyvään huomeneen. Ei aukaise silmiään. Istun Saaran sängyn vierelle. Välillä kostutan sitruunatikulla hänen huuliaan. Viimeisen henkäyksen jälkeen katson kelloa ja toivotan mielessäni Saaralle hyvää matkaa, koskettaen ja silittäen hänen yhä lämmintä luisevaa kättään. On aika pukea Saara viimeiselle matkalle, sytyttää kynttilä ja sitten odottaa. Vihdoin kuulen, kuinka Saaraa tullaan hakemaan. Portaista kuuluu miesten kiroaminen. Miksi kaikki nämä portaat ja portit? Eikö tänne nyt millään saisi toimivaa ja isoa hissiä? Miehet laittavat Saaran mustaan pussiin ja siirtävät hänen maallisen kehonsa paareille. Sitten alkaa Saaran viimeinen matka, portaita pitkin, ylhäältä alas. Istun Saaran huoneessa. Saaran keho on poissa, yhä matkalla alaspäin. Tuntuu kuitenkin yhä siltä, kuin huoneessa kuuluisi yhä Saaran hengitys ja läsnäolo. Saaran henkinen olemus ei matkaa portaita pitkin. Se on kevyt, äänetön, rauhaisa. Leijuu huoneessa hetken, kohoten kohti taivasta. Huomaan usein istuvani portailla, talon portailla, kaupan portailla, kirkon portailla, temppelien portailla jossain kaukaisessa maassa. En koskaan alimmalla tai ylimmällä, vaan jossain siltä väliltä. Portailla on hyvä hengitellä, pysähtyä hetkeksi, rauhoittua, seurailla maisemia, hiljaisuutta tai ohikiitäviä ihmisiä, ihmisiä matkalla jonnekin. On hyvä vain olla matkalla, keskeneräisenä. Ei kiirettä mihinkään, ei tarvetta saapua perille. Oman henkisyyteni ja kokemukseni portaat sielussani ovat alati laajenevat ja pitenevät,
kunnes jonain päivänä seison sen viimeisen porrasaskelman edessä. Sen jälkeen voin lentää. Askelmittarini on täysi, tarpeeton. Vain huokaus.